Hyvää huomenta. Huomenta. Tehdään tarkistuslista. Toimenpidelääkärinä meillä on tänään Rami. Anestesialääkärinä toimii Noora. Assistenttina on Minna. Instrumenteissa meillä on Kati. Valvovana hoitaja on Krista. Ja minä olen anestesiahoitaja Annika. Rami, potilaan henkilöllisyys. Potilas on Mia Möttönen ja henkilöllisyys on tarkistettu. Toimenpide ja leikattava puoli. Potilaalle tehdään vasemman polven primääri tekonivelleikkaus. Leikkauksen kesto. Leikkaus kestää reilun tunnin verran. Mahdolliset kriittiset kohdat. Ei kriittisiä kohtia. Hyvä. Verityhjön tarve. Kyllä, toimenpide tehdään verityhjössä. Röntgenkuvat. Ovat esillä. Pankkiluuta ei oteta polvesta. Tranexaamihapon saa antaa lopussa. Ja leikkaustaso on nollattu. Sitten antibiootiprofylaksina on annettu kefuroksiimi 3 grammaa IV kello 8.35. Toimenpideeseen varattu välineistö. Potilaalle laitetaan primääri polven tekonivel malli X. Ja distaalifeemursahaus tehdään 5 asteella 8 mm. 5 astetta ja 8 milliä. Entäs diatermia? Monopolaari on käytössä ja toimii. Anestesiamuoto on spinaali ja puudutustaso on tarkistettu. Potilaan verenpainet on 110-75. Tarkistuslista on käyty läpi. Hyvä. Voidaanko aloittaa? Ole hyvä.